sä oot, Mikko Mikkillä, nyt lähdössä seuraavaksi polkeen jopoa. Niin miksi sä lähdit polkeen tätä jopoa ja tukeen tätä lastensairaalaa? No meillä oli tuossa pyöräilyporukassa tästä puhetta jo viime viikolla ja silloin näytti, että omat aikataulut ei sovi, mutta nyt ne saikin mahtumaan sitten tähän jopon reitille. Ja sitten tämä seuraava etapin polkija Timo kysyi, että lähdenkö polkemaan, niin ei mulla ollut mitään sitä vastaa. Kyllä tämmöistä hullutuksiin pitää lähteä mukaan aina kuin mahdollista. Sä oot pyöräporukassa mukana, niin kuinka paljon sä sitten niinku pyöräilet? No kyllä sitä ihan kiitettävästi tulee. Meillä on semmoinen porukka tuossa Kälävielä, joka harrastaa pyöräilyä, että useampi 1000 kilometriä kesässä. Onko sä tämmöistä jopoa ennen polkenut? No joskus ehkä pikkusena on ollut jopo tai vastaava, mutta en nyt ihan viime vuosina ole tämmöistä päässyt ajamaan. No niin, no hyvää matkaa sitten ja tuu terveinä takaisin. Joo, kiitoksia.